Renkaalle viimeisen pelin kunniaksi, niin ihan livenä tulee tämä aloituskappale. Kaikki mukaan sitten. Saa laulaakin. Kato, se on kingin laidallaan. Läpi kun pääsee, niin kun suuri vahuu. Tykitys on tarkkaan alanurkkaan. Maaliin katsomassa huudetaan. Hei, me mennään, hei, hei. Läpi koko kentän, hei, hei, hei. Niin, arvoisa yleisö, sepä sulle vakuuttava avaus. Asuri puhuu, pusuri vahuu, Pyylinen livenä. Täällä Elisa-areenalla näin. Ja tervetuloa tähän FC Ypan viimeiseen kauden kotiotteluun, jossa vieraaksi saapuu JPK Pietarsaaresta. Numero 1, Juuso Kevari. Kenttäpelaajat, numero 2, Radojko Sulovits. Kolmen joukkueen kapteeni Viskovits Despot. Jopa numero 22, Atte Pietikäinen, varoitus. Yeah. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
FC Ypä on vaihtunut maalivahtia. Pois on tullut numero 1 Juuso Kevari ja tilalle numero 12 Akseli Syrjälä. Nolla kolme maalintekijänä. IPK:n parhaana pelaajana numero 11.
Seth Bainsin. Ja FC YPAN parhaana pelaajana numero 20 Juuso Takanen. Ja jos saan pyytää joukkueet, jääkää vielä vähäksi aikaa, sillä nyt jaetaan 30 kerran tällainen intiaani taulu. Se on aina kauden edustusjoukkueen viimeisen maalin tekijälle luovutettu. Ja tällä kertaa se saa ottelusta 29, jolloin FC YPA pelasi Seinäjoella kerhoa vastaan ja voitti ottelun numeroon 24. Viimeinen maalintekijä oli siellä Miroslav Paunovic. 30 vuotta umpeutuu. Onneksi olkoon. FC YPAn puolesta kiitoksia arvoisalle yleisölle, kiitoksia vastustajalle ja tuomareille. Kiitoksia myös menneestä jalkapallokaudesta. Hieman vedetään henkiä ja sitten otetaan uudestaan. Turvallista kotimatkaa kaikille.